Tervepä terve taas. Nyt on ollut oikein semmonen ruokavideoiden viikonloppu. En muista milloin olisin viimeksi näin monta videoa tehnyt viikonlopun aikana, mutta joskus näinkin. Tosiaan pizzat on syöty ja pitaaleivät on syöty ja ne pekoni, voitaikina, kiekuratkin, no niitä on vielä tuossa jäljelläkin, mutta huomista varten vähän töihinkin, että saa evästä, niin täytyy syödä ja tehdä ruokaa siis kuitenkin. Ja kinkkukiusaista meinasin, eli on kinkkukuutio ja perunasipuli sekoitusta. Sitten kuitenkin sen verran suunnitelmat muuttui, kun käytiin tänään Tokmanilla ja siellähän on tämä paljon videolla mainitsemani Sepon lihatori ja possun kylkeenhän sieltä tarttuu mukaan ja ui mikä ihana rasva tuolla on. Niin sen verran resepti muuttuu, että jätetään se kerma pois, koska minä olisin kinkkukiusauksen kastanut tietenkin kermaa ja pannut uuniin, mutta pannaan lihalientä ja pannaan tommoseen uunipataan tämä. Tehdään vähän niin kuin lihaa perunalaatikkoa enemmänkin, ei sitä kinkkukiusausta. Mutta höpinät taas sikseen ja ruvetaan tekemään tästä potsista vähän viipaletta. Onkohan tämä muuten luullinen versio? Eikä ole. Hyvä. Ui. Tästä tulee kaikki tarvittavat vitamiinit ja hivenaineet nimenomaan tästä vaaleasta osasta. Se on se herkkujen herkku, mutta joo. Lähdetäänpä säveltämään. Ootteko muuten koskaan nähnyt maailman tyylisintä veistä? Tässä on aika lähelle semmonen. Terotuksen tarpeessa olisi. Herran jestas, mitä nitkutusta. Oliko sulla veihtiä vielä? Tuo vähän paremmin terässä. Ainakin tuntuisi oleva. Katsotaan. No niin, nyt lähti paremmin leikkaamaan. No niin, nyt on kylki palaa leikattu ja tätä minä sanon pekoniksi. Siis pekoni pitää olla tämmöstä näin. Nykypekonissa on se rasva, kun kaikki unohdettu. On kaiken maailman rypsiporsasta ja muuta, mutta kyllähän se nyt on vaan kylmä tosiasia, että rasva kuuluu siihen possuun ja sillä hyvä. Tässä on sitä 10/5 pekonia. Tai no siis possun kylkeen nyt kuitenkin, mutta herkkujen herkkua siinä, missä on sitä itse rasvaakin vielä tallella. Nyt nämä lähtee käristymään pannulle ja sen jälkeen ruvetaan tunkemaan uunivuokkaan tavaraa. Siellä on possu ottanut hyvin väriä ja sipuliakin minä heitin pari pientä sipulia tuonne joukkoon, niin ne on siinä valmiina odottamassa. Pataan piäsyä. Nyt ei käytetä haudutinta, vaan tehdään tämmönen niin sanotusti haudutettava pikaruoka. Pari tuntiahan tämä ottaa, mutta pikaruoka se siihen nähden on, että haudutus paras se menisi yön yli. Mutta tänään pitää olla huomenna valmista, että minä saan töihinkin tätä herkkujen herkkua. Tehdään vähän nopeammalla kaavalla. Eiköhän se hyvää tule. En muistanut videon alussa mainita. Mulla oli muutama rosamunda peruna. Minä tein niistä tämmöstä suikaletta mandoliinilla, mistä on muistuna muuten laastari tässä mun peukalossa. Onnistuin viiltämään peukkuni siinä hommassa, mutta siinäpä ne on. Vähän kerkes tummua nuo potut, kun ne oli tossa seisomassa jonkun aikaa, mutta täyttä kamaa ne vielä on siitä huolimatta. Nyt kipataan nämä öyhyet tänne mielellään tarkasti kaikki joukkoon sinne. Teenpäs vielä sillä tavalla, että mulla on tuossa ihan lientä keitettynä ja
sekin on kyllä aika pitkä aikaa keitetty, on, on tuo rasva hyhmettynyt tuohon pinnalle, mutta ei sekään ole vaarallista, ei se pilalle ole mennyt. Mutta huljutetaan tuo lihaliemikin tuossa pannulla, otetaan maut talteen. Kylläpäs muuten 4 perunaa täytti yllättävän paljon. Niin ja toki sitä sipulia oli tässä myöskin, niin tota, täytti aika paljon. Eihän tähän mahu tuota, mä ostin kilon perunasipulisekoitusta, niin mikä alun perin piti käyttää siihen kiusaukseen, mutta se nyt jää suurinta osin käyttämättä. No, siellä on sitä niin sanottua kunnon lihoa. Sitten on kinkkusuikaleita, ei kun siis kuutioita. Ei suikaleita kuitenkaan, vaan tuota korpelan hyväksi havaittuja kuutioita. Pyöritellään ne tänne. Tähän ei tosiaan kyllä kummosia mahu. Täytyy kehittää jotain muuta tästä sekoituksen lopusta. Tähän jää nimittäin yli 1,5 pussia vielä. Eikä tätä nyt kehtää heittää menemäänkään, mutta jotain siitä pitää kehitellä. Nyt tämä sekaisin ja lihaliimi perään. Ja voisin kyllä laittaa vaikka nytte. Sinne holahti. Pannaan nuo rasva hötötkin siihen, kyllähän ne sinne sulaa. Ja joukkoonhan ne kuuluu ilman muuta. Ja muut ilman. Tosiaan, niin se on litran verran vahvaa lihalientä. Litraan tuli 2,5 kuutioa. Tuota, lihaliemikuutioon siis laitoin. Ja se on aika voimakasta. Sitten pannaan pippuria. Possun tämmösen kanssa mä tykkään käyttää valkopippuria. Noin. En tiedä tuota nesteestä, en tiedä, se näkyy tulevan tuohon puoleen väliin ruokaa suurin piirtein. Pitäisikö siihen pikkusen laittaa lisäksi vettä. No jaa, siinä kyllä varmaan kun tuo rasva irtoo, niin sitä nestettä tulee vielä ja joutuuhan sitä lisätä sitten, jos tarvii myöhemmin. Mutta sitten tämän loppusilauksen tekee nämä ihanat pekoni, ei kun siis kylkiviipaleet ja tuota tavallaan aateloidaan tällä tämä annos. Ai, nämä on kyllä ihan parhaita, siis kun nämä oikein muhii kypsyy tuolla uunissa ja tämmöis oikein rusehtaviksi. Ai, nämä on herkkuva. Nämä on suurta herkkua. Siihenpä se asettuu. Siihen vähän pippuria päälle. Ja tietenkin pikkusen suolaa. Suolaa, noin. Laitetaanpa nyt uuniin tämä 200 asteeseen. Ja pari tuntia se saisi siellä ainakin olla, mutta seuraillaan. Ja sitten kun rupeaa väriä tulemaan pintaan, niin lyhyen kansi päälle, mutta nyt uunia kohti. Tunnin se on ollut uunissa ja tuon näköistä settiä on. Ja tosiaan nähdään tuo nesteen pinta, niin ei ole tarvinnut yhtään enemmän kuin se litran sitä lihalientä, niin tähän melkein ui täällä. Jotenka pidetään vielä toinen tunteroinen ja katellaan makupolitiikkaa sitten. Hyvä näköisesti on ainakin nuo lihat ruskistunut ja ai. Vielä en kehto kantalla toppeelle, kun nimittäin tuota nestettä on vähän liikaakin, niin ettei keittoa tehdä, niin antaa vähän aikaa haihtua. Semmoista ruokaa tuli. Ai, miten hyvän näköistä. Ja eiköhän liian muuten hyvän makuusta myöskin. Heti kärkeen pitää ottaa tietenkin tämä päällispala. Mom. Tosiaan
Huh. Anteeksi, kun taas ruokasuussa puhuu, mutta... Nestettä on ihan jumalattomasti. Kanta ei ollut päällä, ei koko 2 tunnin aikana. Mutta... Ei ole ainakaan kuivaa, täytyy sanoa. Ja makutestiä tästä. Eli tässähän oli siis rosamundaa itse pilkottuna ja nyt oli pieni määrä sitä valmista rainbown perunasipulisekoitusta. Avot. Pehmyttä on ja hyvin on kypsynyttä. Oh. Täydellistä ruokaa. Nyt voin sanoa tässä vaiheessa, niin pannaan kansi päälle ja jotain jälkilämmölle tuonne uuniin muhimaan ja aamulla minä saan täydellistä ruokaa mukaan töihin. Ja nyt on tullut niin paljon ruokavideoita, että ihan pyörryttää. En muista, onko ikinä kuvannut näin monta videoa viikonlopun aikana, mutta toivottavasti olette tykänneet. Jatketaan taas tulevalla viikolla. Ja toivotaan nyt, että se Markuksen kanssa saadaan viimeinkin se meidän ruokajuttu tehtyä. Sitä kovasti odotellessa, niin nyt hyvää yötä ja palaillaan astialle. Se on morjens.